Hei, olen opintopsykologiharjoittelija Anja Siukkola. Tässä minivebinaarissa keskitytään kalenterointiin, ajanhallinnan tärkeään apukeinoon. Tuntuuko sinusta joskus siltä, että aikaa vain valuu hukkaan? Onko sinulle vaikea aloittaa opiskelutehtävien tekeminen? Vältteletkö tenttiin lukemista mahdollisimman pitkään? Tuntuuko essee tai opinnäytetyö isolta kokonaisuudelta, johon on hankala tarttua? Koetko olevasi hukassa opiskelumääräsi kanssa? Opiskelua kannattaa rytmittää kalenterin avulla. Siitä voi olla merkittävä apu edellä mainittuihin pulmiin. Kalenterin avulla tiedät, mitä sinun kulloinkin tulee tehdä, ja sinun on todennäköisesti helpompi tarttua toimeen. Ajanhallinta on stressin hallintaa. Ajanhallinnan taito onkin tärkeä osa opiskelutaitoja. Se on taito, jota jokainen voi opetella. Minkälainen kalenteri sitten kannattaa laatia ja miten se käytännössä tehdään? Voit laatia oman kalenterisi joko paperisessa tai sähköisessä muodossa. Tärkeintä on, että se on sinulle itsellesi mieluisa. Joku haluaa hankkia valmiin kalenterin ja pitää ulkoasultaan vaikkapa hyvin yksinkertaisesta kalenterista. Toinen taas saattaa olla kiinnostunut bujoilusta, oman kalenterin luomisesta alusta asti itse. Kun sinulla on mieluisa kalenteri, voit aloittaa sen täyttämisen esimerkiksi merkitsemällä tiedossa olevat luentojen tai harjoitusryhmien ajankohdat, tenttipäivät ja opintojaksojen tehtävien palautuspäivämäärät. Mikäli opintojakson suorittamisen voi kokonaan ajoittaa itse, päätä mihin mennessä sen aiot suorittaa ja merkitse tämä päivämäärä kalenteriisi. Kun sinulla on edellä mainitut päivämäärät merkittyinä kalenteriisi, näet helpommin, minkä verran aikaa on käytettävissä kunkin opintojakson tehtäviin. Korkeakouluopinnot vaativat usein paljon itsenäistä opiskelua, mikä on tärkeää sisällyttää myös kalenteriin. Voit seuraavaksi alkaa pilkkomaan työmäärää osiin käytettävissä olevalle ajanjaksolle. Tärkeää on, että merkitset konkreettisia suunnitelmia kalenteriin, jolloin niiden tekemiseen on huomattavasti helpompi tarttua. Kirjoita esimerkiksi tietylle päivälle tiettyyn ajankohtaan, vaikkapa kello 10-12, lue tenttiä varten kirjankappaleet 1 ja 2. Merkitse seuraavalle päivälle samalla tavalla konkreettinen merkintä. Esimerkiksi kello 13-14 kirjoita harjoitteluraporttia puoli sivua ja kello 15-16 etsi lähteitä esseetä varten. Vertaa miltä tuntuisi, jos kalenterissa olisi vain hyvin epämääräisiä merkintöjä. Esimerkiksi opiskele. Huomasitko eron? Kuhunkin tehtävään kannattaa varmuuden vuoksi varata hieman enemmän aikaa kuin mitä ajattelee siihen kuluvan. Esimerkiksi jos uskot, että tunti olisi riittävä aika tehtävän suorittamiseen, varaa siihen kalenteristasi esimerkiksi 1,5 tuntia. Ei haittaa, vaikka olisit valmis jo aikaisemmin. Kun aikataulu ei ole liian tiukka, se antaa tilaa mahdollisille yllättäville muutoksille ja toisaalta vähentää myös paineen tunnetta. Suuremmatkin tehtävät, kuten essee tai opinnäytetyö, on mahdollista pilkkoa pieniin konkreettisiin osiin. Esseen tekemisessä voit käyttää esimerkiksi seuraavan tyyppisiä vaiheita. Laadi tiedosto ja kirjoita otsikko ja muut perustiedot. Etsi lähteitä. Lue yksi lähdeaineisto ja merkitse ranskalaisin viivoin keskeiset asiat ylös. Kirjoita esseetä 1,5 sivua. Opinnäytetyön kanssa voit lähteä liikkeelle esimerkiksi seuraavanlaisilla vaiheilla. Ota yhteys opettajaan pyytääksesi opinnäytetyön aiheen itsellesi. Opettajan tapaaminen aiheen tiimoilta. Etsi lähteitä. Laadi tiedosto. Lue yksi lähde, lue seuraava lähde, kirjoita yksi alakappale.
Voit ajatella esimerkiksi opinnäytetyön valmistumisen suurempana tavoitteena, jota kohti matkaat pienempien välitavoitteiden kautta. Voit tarkastella näin myös vaikkapa tentin suorittamista. Tärkeää on pohtia myös, mitkä ovat tavoitteesi vaikkapa esseen suhteen. Jos sinulla on kerralla paljon muitakin opintojaksojen tehtäviä, et välttämättä ehdi panostaa siihen ihan niin paljon kuin haluaisit. Jotkut tehtävät saattavat tuntua erityisen tärkeiltä vaikkapa tulevan työn kannalta, joten sellaisiin tavoitteetkin voivat olla suuremmat. Joskus taas voi olla, että tehtävä ei tunnu mielenkiintoiselta eikä hyödylliseltä lainkaan, joten siinä tavoitteena saattaa olla pelkästään hyväksytty suoritus. Jos et ymmärrä jotakin tehtävänantoa, ensimmäinen työvaihe on pyytää apua ja lisätietoja esimerkiksi opettajalta. Opiskelutehtävien lisäksi kalenteriin on tärkeää merkitä muutkin välttämättömät toimet, vaikkapa ruokailut, työssäkäynti, laskujen maksaminen ja harrastusten aikataulut. Muista sisällyttää kalenteriisi myös vähintään yksi vapaapäivä kullekin viikolle. Huomioithan, että itsenäisen opiskelun päivät ja vapaapäivät eivät ole sama asia. Vapaa-aika on tärkeää pitää suorituksista vapaana aikana, jolloin teet jotain itsellesi mukavia asioita. Vapaapäivien lisäksi on tärkeää merkitä kullekin päivälle pieniä taukoja ja lepohetkiä. Opiskelun voit rytmittää vaikkapa 20 minuutin jaksoihin, joiden välissä on 5-10 minuutin tauko, ja muutaman jakson jälkeen pitää pidemmän lounas- tai kahvitauon ja käväistä ulkona. Tauotus on erittäin tärkeää oppimiselle ja hyvinvoinnille. Tärkeää on, että laadit kalenteriisi kullekin päivälle sellaisen työmäärän, joka tuntuu juuri sinulle sopivalta. Sopivan määrän voit löytää vain kokeilemalla. Tarkastele ajoittain, kuinka aikataulutuksesi toimii, miltä työmäärä on tuntunut, mikä on toiminut hyvin ja mikä huonommin. Hyvä ajankäytön suunnitelma on joustava. Seuraa kalenteriasi päivittäin ja tee tarvittavat muutokset aikataulutukseesi. Onnistumisen kokemukset yleensä motivoivat jatkamaan, joten myös siitä näkökulmasta katsottuna aikataulutuksen kannattaa olla sellainen, että sen pystyy toteuttamaan. Pyri tekemään asioita ajoissa ja jätä aikatauluusi aikaa mahdollisille muutoksille. Viimeisenä iltana tekeminen ei jätä tilaa äkillisille muutoksille. Jos jokin ei menekään silloin suunnitelmien mukaan, stressireaktio voi olla todella voimakas. Parempi on siis olla mieluummin tehtävän kanssa vaikkapa suunniteltua aiemmin valmis. Aikataulua laatiessa kannattaa sijoittaa erityisen tärkeät tehtävät sellaiseen ajankohtaan, joka on sinulle miellyttävin. Esimerkiksi jos tunnet itsesi virkeämmäksi aamupäivällä, pyri hyödyntämään tämä ajankohta tehokkaimmalle työskentelylle. Halutessasi voit merkitä kalenteriisi sen, miten aiot palkita itsesi, kun olet suorittanut jonkin tehtävän. Se voi olla vaikkapa ulkoilua tai hyvän elokuvan katsominen, mitä tahansa, mikä on sinulle mieluisaa. Kalenteria laatiessa tai sen rinnalla voit käyttää apuna erilaisia listoja. Tehtäviä kannattaa luokitella niiden tärkeysjärjestyksen mukaan, esimerkiksi 3 eri luokkaan, kirjata nämä ylös ja siirtää listan tehtävät kalenteriin sopiville kohdille. Luokat voivat olla vaikkapa 1. Tärkeimmät tehtävät, joihin on nyt käytettävä eniten aikaa. 2. Melko tärkeät tehtävät ja 3. muut tehtävät, joita teet vain jos ehdit ja joiden tekemättä jättäminen juuri nyt ei ole kovin merkittävää. Tällainen listaus helpottaa asioiden priorisointia, näet helposti mitä on vielä tekemättä ja toisaalta mitä olet jo tehnyt. Voit merkitä kalenteriisi tai listoihin jonkin merkin, kun olet tehnyt tietyn tehtävän. Tarkastellaanpa vielä, mitä kaikkia hyötyjä kalenteroinnista siis onkaan. Kalenterissa kaikki tehtävät ovat tallessa, eikä niitä voi unohtaa, kunhan seuraat kalenteriasi päivittäin. Näin ollen sinun ei myöskään tarvitse pitää kaikkia asioita mielessä,
mikä vähentää kuormituksen tunnetta ja tekee työmäärästä helpommin hallittavan. Sen sijaan, että käytät muistisi kapasiteettia hoidettavien asioiden muistamiseen, vapautat tilaa luovalle ongelmanratkaisulle, jota opinnot vaativat. Voit joka tapauksessa keskittyä suorittamaan kerralla vain esimerkiksi yhtä opiskelutehtävää, joten muita tekemättömiä tehtäviä ei sillä hetkellä tarvitse miettiä. Kun seuraat tekemiäsi aikataulujasi, opintojaksojen tehtävät valmistuvat ajallaan. Näin ollen kalenteri on tärkeä tekijä stressinhallinnan kannalta. Kalenterista näet myös selkeästi, mitä alat tiettynä päivänä tekemään. Näin ollen se myös madaltaa kynnystä tarttua sellaisiin tehtäviin, jotka tuntuvat epämieluisilta. Ja täten kalenterointi on varteen otettava keino myös esimerkiksi vitkuttelun vähentämiseen. Kalenterista näet myös sen, mitä olet jo tehnyt, ja tehty työ yleensä motivoi jatkamaan. Aikataulutuksesi avulla voit myös tarkastella ja vähentää tehokkaammin aikavarkaitasi, kuten esimerkiksi tenttiin lukiessasi ajattelet jotain aivan muuta tai selailet puhelintasi, taikka käytät kodin järjestelyyn ja siivoamiseen tarpeettoman pitkän ajan päivästä. Lisäksi kalenteri selkiyttää opiskelun ja vapaa-ajan rajaa. Kun seurailet kalenterisi aikataulutusta, vapaa-ajalla voit hyvillä mielin olla miettimättä opiskelutehtäviä. Toivotan sinulle mukavia hetkiä kalenteroinnin parissa.